Alright, no niin, nyt tultiin taas elokuvateattereista ja oltiin katsomassa elokuvaa, ensi-ilta-elokuvaa, eli Death of Robin Hood, joka saa siis ensi-iltaansa sitten tässä 3.7. heinäkuuta 2026. Ja mulla on täällä Apassi messissä ja Cats Mats, eli porukalla oltiin katsomassa tämä sitten. Ja tän on ohjannut semmonen ukkeli kuin Michael Sarnowski, joka on siis sen Quiet Placein ohjannut. Kyllä. Joo, se mun mielestä ei ole kauhean hyvä, en mä teistä tiedä. Ei mikään ihmeellinen. Ei mullekaan oikein maistunut kyseinen Raina. Joo. Mutta tää onkin vähän erilainen elokuva. Eli tää on siis keskiaikaan sijoittuva. Oliko se 1200? 200-luvulla. 1247. Joo. 1200-luvulle sijoittuva tämmönen keskiaikainen elokuva, jossa Robin Hood, legendaarinen sankari, tarujen sankari on sitten vanhentunut. Ja häntä esittää sitten hieno näyttelijä nimeltä Hugh Jackman. Hugh Jackman, joka ehkä paremmin muistetaan Wolverine Kyllä. roolista. Onhan se tehnyt vaikka mitä kaikkea. On. Joo. Hyvä näyttely. Hyvä näyttely. Mutta tämmöistä eräänlaista hiljaiseloa on ollut kyllä hänellä nyt niin. Tekemässä eräänlaista paluuta nyt tässä. Niin, en tiedä. Ehkä tää auttaa sitä sitten tai sitten ei. Mutta tää on vähän erilainen tulkinta Robin Hoodista tää elokuva. Eli tähän kuvaa Robin Hoodin vähän niin kuin roistona. Eli Robin Hood ja Iloiset veikot ei ole ollut mitään Mennään tuolta suoraan ja käännytään sieltä. kauhean kilttejä ukkeleita, vaan ne on ollut ihan semmonen rosvoporukka sitten ja murhannut sikana ihmisiä ja tosiaan häikäilemättömiä tyyppejä ollut siinä sitten. Ja oikeastaan tapahtumat saa niin kuin alkuunsa siitä, kun tää Robin Hood sitten tapaa Little John, vanhan kaverinsa, rosvokaverinsa, jota esittää Bill Skarsgård. Sitä ei kyllä tunnista. Niin. Ei tosiaan, joo. Se Little John on niin sanotusti tehnyt kans identiteettivarkauden ja ryhtynyt eräksi Hedward-nimiseksi tyypiksi, joka sitten jolla on maatila sun muuta. No, Se oli varmaan 10 vuotta elänyt niin kuin maatilaelämää. Joo, ja hänellä on tytär ja vaimo niin sanotusti. Ja no, hänhän sitten narahtaa siitä hommasta ja hänen maatila vallotetaan. Ja hän sitten törmää tähän Robin Hoodiin ja päättää sitten, että vallottaa sen tilan takaisin. Itse sen mähinän aikana Robini ottaa sitten aikamoisen osuman ja hän loukkaantuu todella vakavasti ja sen jälkeen hänet siirretään sellaiseen saareen, missä on luostari ja sinne hänet sitten siirretään parantumaan. Joo. Että siinä hän sitten alkaa semmoinen henkinen matka siihen Robinin pään sisään, mitä kaikkea hän paskaa hän on tehnyt ja miten hän sitten tulee kohtaamaan demoninsa sitten niin sanotusti. Joo, semmoinen yleinen teema tässä, että niin kuin menneisyys löytää sut aina. Kyllä, joo. Ja vähän niin kuin tämmönen vähän niin kuin katumus ja syyllisyyden tunnon käsittely ja tämmönen niin kuin, tosi synkkä niin kuin mielenkuva ehkä tää maalaa sitten tästä Robin Hoodista. Tämä ei todellakaan ole mikään sellainen Kevin Costner-seikkailu, vaan siis tämä on niin kuin vanha mies muistelee draama. Niin kuin. Tän oikein, ei tässä kauheasti muistelua ollut. Mä vähän pelkäsin, että tämä on semmoinen filmi, että, tiedätkö, että näytetään Robin Hood on vanhana ja sitten niin kuin, aina takaumia. Tiedätkö. Muistatko silloin, kun oli seikkailu? Mutta ei tässä ollut yhtäkään takaumaa, mikä mun mielestä oli ihan mahtava juttu. Ja näin. Aika kivasti mun mielestä semmoisella niin kuin, tavallaan kerrottiin niitä sen vanhoja juttuja semmoisena kansantaru, semmoisena hyvin niin kuin suurpiirteisinä juttuina, muutamilla lauseilla, mutta ne oli kyllä hyvin kirjoitettu. Mun mielestä niin kuin maalasi sen tarinan aika kivasti. Joo, ja siis miten tämä oli näytelty siis sillä lailla, että niin kuin mun mielestä se oli ihan parasta siis siinä, että niin kuin tämä todella vähäeleinen rooli tällä Hugh Jackmanilla. Ja mennä pyörätiä. Ei mikään niin kuin kauhean niin kuin semmoinen teatraalinen todellakaan, vaan yrittää niin kuin rajoittaa koko ajan niin kuin semmoista niin kuin sanojen määrää ja tulkintaa ja tällainen. Niin kuin, vähän niin kuin tuli meille koko ajan Braveheartin tuossa. Siis mulla tuli välillä kanssa, niin mä ajattelin, että Mel Gibson olisi voinut olla tässä roolissa kanssa. Joo, kyllä. Mulle tuli taas Valhalla Rising tosi vahvasti. Joo, sekin tuli mieleen kyllä, että sekin on vähän tämmöinen niin kuin mitologinen matka, tiedätkö, mielen syömereihin, niin tää oli vähän samantyylinen. Että ne, jotka odottaa niinku toimintaelokuvaa, niin kyllä tulee pettymään. Joo, ei se sitä ollut. Joo. Tää kyllä alkoi kyllä vitun lujaa. Että. Kyllä joo, ja huomasitteko mielenkiintoinen fakta? Mielenkiintoinen juttu siis siinä niin kun, siis sehän oli niin kuin widescreen-kuvalla se alkukuva. Niin oli. Ja sitten se kun
tarina siirtyy sinne luostariin, niin sitten se kuva niin kuin aukeaa vähän niin kuin sellainen IMAX-tyyliin sitten auki. Että niin kuin, se on selkeä raja ja se alkukohtaus oli kyllä kiistatta aika brutaalia meininkiä. Joo. Kyllä. Joo, siis Siinä tehtiin niin sanotusti Spokin tervehdyksestä vielä vähän isompi Spokin tervehdys. joo, siis siinä revittiin niinku käsi sillain niinku kahtia tällä niinku pystysuunnassa ja sitten se niinku repi vielä sitä lisää ja sitten tumppasi niinku soihdun sen äijän naamaan. Se oli aika brutaali. Ja leuka revittiin irti ja mitä kaikkea. Mä ajattelin, että oi saatana, tämähän vetää vertoja Furiukselle, mutta ei nyt sentään. Ei tää nyt ollut sittenkään kuitenkin semmonen elokuva kyllä. Sitten se löi tosiaan jarrut päälle ja alkaa se itse tutkiskelumatka sitten siinä. Joo. Ja mun mielestä, niin. Mun mielestä se oli, niin kun tykkäsin tosi paljon tämän elokuvan rytmistä. Että tää oli taas semmonen hidas elokuva. Niin kun ihmisille, jotka jaksaa keskittyä elokuvaan, eikä rupea replää luuriaan tai muuta. Että Mä oon itse kanssa huomannut, että kun mitä ikää tullut lisää, niin alkanut tämmöisiä arvostamaan, tämmöisiä elokuvia enemmän. Että ei kaipaa sitä vähän väkinäistä ryminää tossa, vaan se menee tommosella omalla painollaan tommonen leffa. Ja Hugh Jackmanin mun mielestä näyttelee ehkä parhaimmillaan. Tämä on niin kuin... En muista kyllä tämmöistä roolia häneltä vielä. Ja täytyy sanoa, että niinku ihmiset, jotka tykkää parroista, niin tää oli kyllä partapornoa. Siinä oli kyllä komea vanha mies ja parta lähikuvissa tosi monessa kyllä niin oli jatkuvasti. Joo. Joo, ja musiikit ihan vitun hyvät. Tykkäsin kyllä. Että... Ja siis ja tää oli hienosti kuvattu niin kuin skottilaisissa maisemissa. Tuli millään Highlanderin maisemat monessa kohtaa. Mutta mä väittäisin, että tässä oli vielä hienompia maisemia kuin Highlanderissa. Ja kuvaus. Upeasti kuvattu leffa. Joo, mutta silti niinku aika sillain basic tavallaan niinku siinä arvostet, siinä niinku se oli varmasti harkittua, mutta siinä ei kikkailtu. Siinä ei ollut mitään niinku kikkailua. Ei ollut. En mä sitä tarkoita. Niinku, siis kauniita kuvia. Just näin. Kauniita kuvia, hyvin sommiteltuja, hienosti valaistuja ja niinku, siis tosi tämmönen luonnonläheistä niinku materiaalia. Siis mulla tuli Backwood Madness monessa kohdassa mieleen, tiedätkö? Siis että kauniita luontokuvia, tämmösiä. Mulle tuli kans Backwood Madness siinä mielessä mieleen, kun naamat oli ne oli ihan mutaiset naamat, kun ne kävi kimppuun ja karju sillain kuten peikot. Saatana! Oli hyvä silloin, kun mulla ei ollut mitään odotuksia, kun mä menin kattoon. Mä olin sen yhden teaserin näin. Ja sitten että okei, antaa tulla mitä vaan, niin tykkäsin kyllä. Joo, ei mullakaan ollut mitään, siis mä olin sen trailerin nähnyt, mutta ei se kauheasti loppujen lopuksi kerro tästä filmistä kyllä. Onks mä en tiedä Robin Hoodin kuolemasta oikeastaan mitään muuta kuin että on nähnyt sen TV-sarjan tuon Robin of Sherwood. Siinähän se kuolee tokan kauden lopussa. Mä en tiedä, että onks tää, perustuuko tää johonkin kirjaan? Ei mitään tietoa. Ja siis tää vähän jännästi tää leffa myös ehkä tavallaan alentaa itseensä myös, koska tää kyseenalaistaa kaikkia tarinoita. Ja voihan olla niin, että kun oikein Robin Hoodin tarina, se koostuu monesta eri henkilöstä. Siis tämmöisiä suusta suuhun tarinoita, mitä on kerrottu vanhoina aikoina. Ja monen eri tapahtumat on nivoutunut sitten samaan hahmoon. Siis ehkä se on koko tämän leffan vähän sanoma myös, että vanhat tarinat on tarinoita. Kyllä. Tapahtumia ei ole varmastikaan tapahtunut mitenkään sillä lailla, mutta tarinat voi silti olla hyviä ja niissä voi olla joku opetus tai joku pointti. Joo, ja tää oli mun mielestä hirveän kiva, miten tässä oli kerrottu se, että periaatteessa kaikki tieto tässä siirtyy tarinoiden välityksellä silloin keskiajalla. Niin. Kyllä. Että tiedätkö sinä tarinan tästä ja tästä? Kukaan ei lukenut mitään kirjoja. Niin, vaan kaikki kerrotaan juttuja. Mikä on sinänsä ihan nice touch kyllä. Niin. Ja muutenkin tykkään sitä setupistettä. Okei, sä oot haavoittunut mies. Ja sitten sä oot yksin siellä Luostarisaarella. Ja sitten se alkaa pikkuhiljaa tutustua siihen ja alkaa palauttaa voimiaan tällä. Niin taas hauska tämmönen peli. Mä tykkäisin pelata tommosta, mutta joo. Sitten ja sen mä tykkäsin, että tää oli aika minimalistinen. Kyllä oli. Eli tässä ei ollut oikeasti vittu paskaakaan hahmoja, jotka puhuu. Mä voin väittää, että vain yhdellä kädellä kaikki. Että se oli minimalistinen, että tästä puuttu tämmönen tämän tyyppisillä elokuvilla semmonen
massiivisuus ja tää loisti poissaolollaan ja mun mielestä se oli hyvä valinta. Ja täällä ei ollut yhtäkään vitsiniakkaa täällä saarella. Niin. Tässä ei kyllä ollut mitään huumoria. Niin, ja siis tässä ei tekijät selvästikään pelännyt sitä, että jollain katsojalla tulee paha mieli. Menisi aika pitkäksi. Niin, taikka että tulee paha mieli, koska kyllä tässä välillä tuli vähän paha mieli. Ja monille katsojille saattaa tulla tosikin paha mieli. Ja monille katsojille saattaa tulla paha mieli siitä, jos olet eläinaktivisti, niin välttämättä tämä ei ole ehkä sun elokuva, koska tässä oli niitä metsästyskohtauksia ja nyljettiin jäniksiä. Että Villisika. Ne. Semmonenkin puoli tästä löytyy. Joo. No mutta, mikä se on lopputulos? Arvionne tästä, hyvät herrat sitten. Mä annan semmoisen basic 4 tähteä. Basic Tää 4. meni kyllä hyvin. Aika meni rattosasti. Toki mulla oli odotukset sitten taas jotain, että tää lähtisi vähän niin sanotusti, nyt vähän spoilerita tulee, niin olisi lähtenyt vähän kovemman taiston kautta toi Robini. Mutta... Joo, mä ajattelin, että tämä tarina olisi mennyt siihen suuntaan, että tiedätkö, se tulee se jätkä, mikä se päästää menee sieltä, niin tulee sitten ison porukan kanssa. Se olisi ollut semmoinen tyypillinen tapa. Joo, mun mielestä oli kyllä parempi näin. Jätetään se mielikuvituksen varaan, että mitä siinä olisi sitten voinut tapahtua. Mä annan kyllä kans varmaan 4 tähteä. Toki on tää nyt varmaan sellainen leffa, että en mä tiedä, onko tossa nyt kauheasti pointtia uudestaan katsoa ainakaan pitkään aikaan. Joo. Että uudelleen katsomisarvo ei välttämättä ole iso, mutta ihan siis hyvä elokuva. Kyllä suosittelen katsomaan sen ensimmäisen kerran. Niin. Joo. Tää oli hyvä elokuva. En sano mitään muuta. Siis tää oli ehkä semmoinen elokuva, mikä ei välttämättä vaadi ehkä elokuvateatterikatselua kyllä. Että tää varmaan toimii ihan hyvin kyllä niin kuin suoratoistostakin kyllä sitten Mutta vaatii sen, että älä näprää puhelinta. Älä näprää puhelinta. Sä menetät kaiken tän niin kuin tunnelman ja tämmösen somber, tiedätkö niin kuin fiilistelyn siinä. Mutta ei tää isoa kangasta välttämättä vaadi. Mä en ihan täysin ymmärtää sitä kuvasuhteen vaihtoa siinä, mutta ei kai se ole mun asia ehkä ymmärtääkään sitä asiaa sitten, mutta mä en ehkä anna 4 tähteä, mä annan 3,5 tähteä siitä kuitenkin, että siis hyvä filmi, mutta niin kun, no vaikka se oli hyvä, että se oli hidastempoinen, niin ehkä justiin sen lopussa vähän ehkä venytettiin sitä liikaa, tiedätkö, kun se Death of No se ei varmaan spoilaa ketään, jos sanotaan, että Robin Hood kuolee tässä, jos elokuvan nimi on Death of Robin Hood, niin sitten kun se tulee, niin vähän ehkä venytetty sillain, tiedätkö. Ehkä voisiko olla vähän niin kuin nopeammin saanut nämä asiat rullaan, mutta kuitenkin saanut 3,5 tähteä ja en suosittele välttämättä elokuvateatteriin, mutta kannattaa se jostain päin katsoa sitten. Tämmönen oli Death of Robin Hood meidän mielestä. Kiitos, että katselit ja kommentoi, jos tulee jotain sanottavaa tonne, niin kommentoi kommenttikenttää. Me jatkamme matkaa sitten. Ja niin.